Salut, moi c'est Daniel, je vais à Hankin School of Economics et ce que je préfère en Finlande, c'est les forêts puis les plages, toute la nature, il y en a partout à Helsinki. Allô, moi je m'appelle Laurence, je suis à Hankin School of Economics. Et ce que j'aime le plus à Helsinki, c'est la vieille ville, les cathédrales, c'est vraiment beau à voir. Salut, moi c'est Sébastien, je vais à Aalto University School of Business. Et ce que j'aime le plus de la Finlande, c'est les Finlandaises. Voici un aperçu de notre échange à Helsinki. Anna mun olla se mies, miksikä mä halusin tulla. Anna mun antaa se, mitä sä halusit multa. Mä tarvin tahtoa vaikeisiin hetkiin, mun täytyy lääkettä näihin paineisiin etsiä. Anna mun säilyttää se voima mun sisällä, se sama voima kuin isällä. Erikoiset elämät luo erikoisia ihmisiä, on yksi heistä, anna jalat maassa silti pitää. Nuori, tyylikäs ja varakas, ne sanoo, et mä räppään vaan naisista autosta raasta. Mutsi kysy, luuleeks sä olevas James Bond, sanoin en mä tiedä. Timantit on ikuisia ja mä lupaan pysyä aitona ja aina rokkaa koskaan. Timantit on ikuisia. Timantit on ikuisia. Täällä jälleen, 5 platta kultaa perän jälkeen. Kutsu kultasormes, kuka mukaan vetää tälleen. Juristit, lääkärit, tohtorit, no. Tää on Casino Royale eikä mikään konttorishow. Viikatte mies panoksia, tuonella saa korottaa, vai koperon varvyökel kuolemassa odottaa.